Muhun otettiin yhteyttä verkkokaupasta nimeltä snapmade.com. Ja mä sain siltä valita muutaman tuotteen. Ja kuitenkin osan näistä mä joudun maksaa itse, koska mulla karkasi vähän lapasesta tää tilailu. Elikkä sieltä saa siis omalla kuvalla melkein mitä tahansa. Ja mä näytän ekana tän. Tää on siis silmälasien tai aurinkolasien puhdistusliina. Tällään pehmonen, millä saa pyyhkiä. Ja tän otin suoraan mun tuolta Instagramista. Ja tosiaan ihan, siis ne painaa suoraan nämä tähän kankalle. Ja mulle tulee ihan narsisti olo, koska mä otin tännekin oman kuvan. Mutta näähän olisi ihania, jos näihin saisi sitten kirjoittaa vielä mitä haluaa ja minkälaisen pohjan haluaa. Ja tähän sai valita niin kuin mitä haluaa oikeastaan. Tämä on tällainen meikkipussi tai joku pieni pussukka. Täällä on sisälläkin näköjään vielä petskaritasku. Niin, näihin saa ihan mitä vaan haluaa, kuvia tai niin joululahjaksi esimerkiksi, tosi kiva. Ja sitten, niin siitä narsistihommasta meinasin sanoa, että kun mulla on nyt oma naama joka paikassa, että kun mä en viittinyt sitten mitään, voisin mä ottaa vaikka lapsien tai kaverien tai vaikka äitille joululahjaksi, mutta mä en nyt halunnut sitten vielä, mä ajattelin, että mä testaan ensin omalla turvalla, että minkä näköisiä näistä tulee. Mutta nämä on kyllä tosi kivoja. Ja sitten mulla on täällä vielä tällainen, niin kuin tää on lasia. Mä vähän jännit, että kuinka tää tulee ehjänä perille, mutta tää oli niin kuin laitettu noihin styrokseihin ja sitten vielä laatikkoon. Ja laatikko oli vielä pehmustettu, eli tän ei käynyt kuinkaan. Tää oli kuitenkin aika arvokas, niin mä ajattelin, että toivottavasti tulee hienä perille. Mutta tosiaan mä otin tähän vaan tekstin, että make up Pirita. Ja toiselle puolelle otin testiksi taas oman naamani. Ajattelin, että kuinka se tässä niinku näkyy. Ja siinä sai niinku haalistaa tätä kuvaa. Ja sitten sai ottaa värillisenä. Ja sai niinku itse säädellä niitä kontrastia. Ja tietysti tekstin väriä löytyi ja tekstifonttimallia löytyi vaikka mitä. Mulla nyt sattuu olla molemmissa tällaista vähän niin kuin kaunokirjoitusta tai jotakin. Mutta tosiaan ihan mitä vaan. Tai sitten se kuva, minkä ottaa, niin siinä voi olla valmiiksi jo teksti. Eli mulla on tässä tämä Mikä kauneustupe, tämä oli se kansikuva. Niin tähän saa siis näihin, ne on ihan rajattomia, mitä näillä voi tehdä. Ja mä jätän näihinkin taas linkit tuohon alle. Ja myöskin sen kaupan linkin. Ja käykää ihmeessä katsomassa, jos nämä kiinnostaa. Ja näistä on aina parin kolmen viikon toimitusmaksut, koska nämäkin oli tullut Kiinasta, vaikka mä luulin olevani tekemisissä amerikkalaisen yhtiön kanssa. En tiedä olinko, mutta Kiinasta nämä näytti tulla, että ne ehkä tilaa ne sitten sieltä kuitenkin. Niin tänne tosiaan laitetaan kynttilä, mä unohdin ehkä sanoa. Ja käykää katsos, jos tykkäätte, ja varautukaa sitten, että ehti jouluksi, niin kantsii ajoissa sitten tilata, jos aikoo. Ja tosiaan alta löytyy kaikki linkit ja lisätietoa. Niin käykää katsomassa ja nähdään me taas seuraavassa videossa. Heippa!